Mun nimi on Erkki Salo ja mä oon Jon Nurmisen säätiöstä vastaan Jon Nurmisen säätiön varainhankinnasta. Jon Nurmisen säätiön missiona pelastaa Itämeri ja sen perintö tuleville sukupolville. Ja jokainen kotimaan energian vihreän valinnan tekijä tekee Itämerelle että upean valinnan. Noin 5 eurolla me pystytään vähentää 25 kiloa sinilevää Itämerestä. Jon Nurmisen säätiön hankkeet tähtää rehevöitymisen vähentämiseen leikkaamalla maalta mereen tulevaa kuormitusta ja meressä jo olevaa kuormitusta. Ja me uskotaan siihen, että Itämeri on pelastettavissa kaikkien meidän yhteistoimilla.